Morjesta taas. Ja nyt me siirrytään askel numero 2, eli itse sen myyvän palvelun ja myöskin sen offerin luomiseen. Oikeastaan ennen kuin mennään vielä itse siihen offeriin, myyvän palvelun luomiseen, niin muutama sana kohderyhmästä. Itse asiassa vielä ennen kohderyhmää, yksi juttu. Mä otan itteni taas vähän pienemmälle tuohon sivuun. Mä otan vaikka tuonne oikeaan reunaan. Mä haluan tarkentaa vielä sen palvelun, mitä me tässä niinku tehdään. Eli mehän täällä viimeksi mietittiin tuo nimi, me tehtiin logo, me tehtiin nettisivujen runko, mitä me tullaan vielä täyttämään, eli tuo Nexus Gen. Mä haluan vielä lyhyesti, hyvin nopeasti käydä läpi sen, että okei, mikä tuo Nexus Gen, mä mainitsin silloin B2B Lead Gen, mutta mä haluan käydä sen liiketoiminnan läpi, että sä vielä ymmärrät tarkemmin, jos ei sulle ennestään tuttu, että mitä tuo liiketoiminta siis tarkoittaa, mitä tämä Nexus Gen ikään kuin, miten se palvelu, mitä se tuottaa. Eli B2B Lead Gen. B2B Lead, onpa huono G, Lead Gen. Ja miten tämä siis käytännössä toimii on se, että me ollaan tässä, pistetään tuohon ihan, me ollaan siis tässä, Nexus Gen. Ja me tarvitaan B2B Lead Gen -palvelu, eli me otetaan yhteyttä yrityksiin. Ja tässä esimerkin omaisesti, niin sanotaan, että nämä on SaaS-firmoja. Eli nämä tarjoavat jonkin tyyppisiä ohjelmistoratkaisuja palveluna. Kirjanpitosoftaa, laskutussoftaa, siihen liitettyä palvelua. Näitä on niin kuin hyvin monia erilaisia. Ja mikä näillä voi olla ongelma näillä SaaS-yrityksillä, mitä me yritetään ratkaista, on se, että nämä SaaS-yritykset, ne myy tapaamisten kautta. Se on meidän kohderyhmä. Ne myy tapaamisten kautta. Ja niiden ongelma on se, että ne ei saa tarpeeksi tapaamisia, niiden pitäisi saada lisää kauppaa. Ja se, miten ne saa lisää kauppaa, ne saa lisää laadukkaita tapaamisia. Eli niiden ongelma on käytännössä myynti. Ja kun mennään sen pintaan syvemmälle, niin niiden ongelma on se, että niille tarpeeksi myyntitapaamisia, niille tarpeeksi lähtöjä, jotta ne voi kloosata tarpeeksi kauppaa. Se on se niiden ongelma ja haaste. Eli ne tarvitsee lisää tapaamisia. Ja se on, mitä me tullaan heille tekemään. Eli me tullaan lähettämään heidän puolestaan sähköpostisarjoja heidän kohderyhmälle ja pyytämään heitä tapaamiseen sitten näiden SaaS-yritysten kanssa. Eli käytännössä on se, että täällä on joukko. Näiden SaaS-yritysten kohderyhmä on täällä. Nämä on eri yrityksiä, jotka tarvii noiden SaaS-yritysten palveluita. Ne tarvii sitä SaaS-palvelua. Se on täällä näin. Meidän tehtävä on ottaa ihan aluksi, me otetaan yhteyttä näihin SaaS-yrityksiin. Ja me kysytään näiltä SaaS-yrityksiltä, että hei, olisiko teillä mahdollisuus ottaa vielä muutama asiakas lisää? Että jos me hankittaisiin teille 5 asiakasta seuraavan 6 kuukauden aikana, tai te ette maksa mitään, niin miltä se kuulostaa? Käytännössä niin kuin näin. Eli me otetaan yhteyttä näihin SaaS-yrityksiin, halutaan lisää kauppaa, ja tarjotaan tätä meidän lead-generointi-myyntitapaamispalvelua. Ja täällä SaaS-yritykset, sanotaan, että meillä tulee SaaS-yritys A, joka sanoo, että okei, kuulostaa tosi hyvältä, että okei, hankkikaa meille myyntitapaamisia, hankkikaa meille uusia asiakkaita. No sitten me luodaan samantyyppinen ketju, eli me sähköpostikampanjalla esimerkiksi, lähdetään sähköpostikampanja, kylmä sähköpostikampanja SaaS-yrityksille, okei, SaaS-yritys A sanoo, että okei, kuulostaa hyvältä, lähdetään tekemään. Me tehdään samanlainen kampanja SaaS-yrityksen A-puolesta tänne kohderyhmään. Eli käytännössä tavallaan kuin heidän puolesta. Eli me suunnitellaan se, me tehdään se, me launchataan se, me optimoidaan, me managerataan kaikki. Ja me lähetetään sähköpostikampanja tänne SaaS-yritys A:n kohderyhmälle. Ja pyydetään heitä tapaamiseen. Että hei, meillä on tämä SaaS-yritys A, joka tarjoaa vaikka jotakin tilitoimistoa tai jotakin kirjanpitosoftaa tai mitä ikinä. Ja sitten täältä tämän SaaS-yritys A:n kohderyhmästä kädet rupeaa nousemaan pystyyn, että okei, fine, kuulostaa hyvältä, kuulostaa hyvältä, kuulostaa hyvältä, kuulostaa hyvältä. Okei, sitten tuossa on vaikka esimerkiksi neljä yritystä, jotka sanoo, että okei, kuulostaa hyvältä. Eli nyt, mitä tässä on tapahtunut, on se, että me ollaan hankittu tälle SaaS-yritykselle, tälle SaaS-yritys A:lle,
niin me ollaan hankittu 4 potentiaalista asiakasta. 4 yritystä, jotka on kiinnostunut tämän SaaS-yritys A:n palveluista. Ja tämä SaaS-yritys A menee tapaamiseen näiden 4 yrityksen kanssa. Ja mikä se meidän business case tässä on se, että me saadaan komissio, me saadaan meidän palkinto, meidän ikään kuin myynti näistä tapaamisista. Eli jokainen näistä tapaamisista tarkoittaa meille, riippuu hirveästi alasta, riippuu mikä tämän yhden asiakkaan arvo on tälle SaaS-yritykselle. Jos sen asiakkaan arvo on 10 000, niin silloin ne pystyy maksamaan yhdestä tapaamisesta satoja euroa, mutta sanotaan vaikka 100-300 euroa per tapaaminen. Ja nyt meillä on niitä 4, niin tarkoittaa 400-1200 myynnissä. Ja sitten kun tämä on tavallaan se itse liiketoiminta, mistä se liiketoiminta koostuu. Eli silloin, kun me ollaan hankittu tälle SaaS-yritykselle 4 tapaamista, okei, se on 400-1200 euroa. Me hankitaan seuraavat 10 tapaamisia, okei, sitten kun meillä on useampia asiakkaita, niin se kertaantuu hyvin nopeasti. Tämä on siis B2B liiketoiminta, digipalveluyritysliiketoimintana, niin suurin piirtein menee näin. Ja sitten sitä sama juttu toistuu. Okei, me otetaan taas SaaS-yrityksin yhteyttä. Okei, sieltä tuleekin SaaS-yritys B, joka on myös kiinnostunut. Okei, kuulostaa hyvältä, hankikaa meille lisää tapaamisia, hankikaa meille lisää myyntiä. Okei, sitten me otetaan niiden kohderyhmän yhteyttä. Taas sieltä nousee kädet ylös, sanotaan 5 kappaletta. Okei, ja me saadaan taas 100-300 euroa per tapaaminen kertaa 5. 500-1500 meidän käteen. Tämä on siis se, mä haluaisin vaan tämän käydä läpi, tämä on siis se, niin tavallaan se liiketoiminta, mitä tässä tehdään. Mikä on niin kuin mitä Nexus Gen tässä meidän tässä tarkoituksessa, niin mitä se tarjoaa. Koska tämä auttaa vähän niin kuin ymmärtämään ja mä koen niin kuin tarpeellinen käydä tässä kohtaa läpi. Okei. Mutta lähdetään keskustelemaan siitä nichestä, siitä rajauksesta. Eli kun sä mietit sitä liiketoiminnan aloittamista, B2B-liikkeen, siis ylipäätään digipalveluyritystä, niin on hyvin tärkeää rajata ja tietää se sun niche, missä sä toimit, kenelle sä oikeasti tarjot sitä palvelua. Tässä esimerkissä se on SaaS-yritykset, eli ohjelmistoyritykset tarjoaa sitä ohjelmistoon palvelua. Okei? No miksi se on tärkeää? Niin mä annan tämmöisen niin havainnollistavan kuvan, että ajatellaan, että tässä on kaikki maailman yritykset, on tämän pallokan sisällä. En tiedä paljon niitä on, mutta niitä on vaan paljon. Okei. Tämä ei millään tavalla suhteessa, mutta antaa sen idean. Ajatellaan, että täällä on kaikki Suomen yritykset. Tässä pienessä pallukassa. Okei, tämän pallukan sisällä, kaikki Suomen yritykset. Niin tämän pallukan sisällä on kaikki B2B-yritykset. Kaikki, jotka tekee business-to-business-kauppaa. Okei? No, ne, jotka tekee business-to-business-kauppaa, niin on hirveästi erilaisia, jotka on B2B-yrityksiä. Tämän pallukan sisällä on pieni yritys, osio, jotka on SaaS-yrityksiä. Eli nyt me ollaan menty maailman mittakaavassa, me ollaan menty Suomeen, me ollaan menty Suomen yrityksissä, me ollaan menty B2B:hen, B2B:n sisällä me ollaan menty SaaS-yrityksiin. Ja SaaS-yritysten sisälläkin me voidaan mennä vielä tietynlaisiin SaaS-yrityksiin, jotka tarjoavat vaikka nimenomaan esimerkiksi niin kirjanpitoon liittyviä SaaS-yrityksiä, mitä ikinä. Ja me voidaan mennä vielä sielläkin niin kuin syvemmälle. Ja se, miksi tämä on niin millään tavalla relevanttia tai tärkeää, on se, että kun me ruvetaan miettimään sitä meidän myyvän palvelun konseptia, me ruvetaan miettimään sitä meidän offeria, on äärimmäisen tärkeää, että se on relevantti ja se on osuva. Ja mä vähän tässä niin kuin mietin myöskin sen suhteen, että kun sä lähdet miettimään digipalveluyritystä ja sen perustamista ja eteenpäin viemistä, että miten sä rajaat sen niin kuin maantieteellisesti aluksi? Toimitko sä alkuun Suomessa? Suomalaisten keskuudessa sinänsä on helpompi toimia, koska sä oot toiminut täällä jo, siis muutenkin. Sä ymmärrät ehkä suomalaisia paremmin, niiden tavallaan, miten suomalaiset toimii. Hyvä esimerkki on naapurimaa Ruotsi. Kun sä menet Ruotsiin, se on heti jo eri peli. Et jos sä ajattelet, että okei, no mä duplikoin täysin saman, mikä toimii Suomessa, niin Ruotsiin, niin se on väärä ajattelutapa. Siinä on jo heti eroavaisuuksia kulttuurissa, miten palavereissa ollaan, mitkä asiat puree, tämän tyyppisiä asioita.
Eli sen takia, okei, jos aloitat Suomesta sun digipalveluyrityksen, eli sä myyt vaan suomalaisille yrityksille, sä tarjoat vaan suomeksi sun palvelua, niin siinä täytyy pitää huomioida mielessä se, että Suomi on aika pieni markkina. Ja mä itse, kun puhutaan, että miten mä rajaan ja kannattaako mun rajata mun niin kohderyhmää, niin mä itse valitsisin tässä semmoisen aika kultaisen keskitien. Että jos mietitään, että jotkut sanoo, että älä rajaa ollenkaan, että ota vaan niin iso kohderyhmä kuin ikinä mahdollista, ja jotkut sanoo, että sun täytyy mennä todella tiukkaan rakoon, jotta se sun viesti on niin osuva kuin vain ikinä mahdollista. Niin mä menisin aika sit kultaiselta keskitieltä, erityisesti jos toimit Suomessa. Koska niiden yritysten määrä, jos sä menet tosi pieneen, niin yhtäkkiä sulla potentiaalisten yritysten koko on joitakin satasia, ja sitten se voi olla niin kuin aika hankalaa se asiakashankinta, varsinkin automatisoidusti. Eli sen takia se on niin kuin tärkeää miettiä tätä nicheitä ja peilata myöskin sitä siihen kohderyhmän koko. Eli esimerkiksi niin kuin mietitään tätä SaaS-yrityksiä, niin jos mietitään, että tässä on niin kuin kaikki SaaS-yritykset, niin okei, mä jopa voisin ajatella niin, että kokeilee niin, että okei, sun SaaS-yritykset on sun kohderyhmät. Mä en välttämättä lähtisi edes rajaamaan täällä niin kuin sen tarkemmin tietynlaisia SaaS-yrityksiä tai tietynlaisista SaaS-yrityksistä tietyn kokoisia. Se menee aika pieneksi se kohderyhmä tosi nopeasti. Eli esimerkiksi tässä meidän tapauksessa, niin mä esimerkiksi rajaisin sen niin, että okei, se on SaaS-yritykset. Me tarjotaan B2B-liikenpalvelua SaaS-yrityksille. Me autetaan SaaS-yrityksiä saamaan enemmän tapaamisia, joiden kautta enemmän kauppaa. Se on niin kuin, se mulle kuulostaa luontevalta, järkevältä niin kuin mittakaavalta. Mutta siitä lähdetään niin kuin, liikenteeseen tässä. Eli pohjustuksena, mikä tämä meidän Nexus Genin liiketoiminta on, muutama sananen tuosta kohderyhmän rajauksesta. Ja ruvetaan pikkuhiljaa siirtyä siihen itse niin kuin palveluun. Nyt meillä on nettisivu, meillä on pelkkä runko, meillä ei ole siellä vielä tarkemmin, on toki, niin kuin, mitä me oikeasti tehdään, mitä me tarjotaan. Me tullaan tässä vielä menemään ihan sen myyntitasolle, mikä on askel numero 3, mennään sinne myyntiin, miten me lähdetään myymään tätä palvelua, miten me saadaan tapaamisia, miten me lähdetään sitten closeaamaan. Me mennään sinne vielä pikkuhiljaa. Mutta jos me keskustellaan muutama sananen niin kuin tämmöisiä ikään kuin ehtoja, vähän samalla tavalla kuin keskusteltiin siinä palvelun valintakohdassa, tiettyjä ikään kuin ehtoja, mitä on niin kuin järkevä, kun lähtee miettimään, että mitä palvelua mä rupean tarjoamaan mun digipalveluyrityksessä. Niin vähän samalla tavalla tähän niin kuin myymään palveluun ja offeriin liittyviä ikään kuin ehtoja. Se, mikä tekee siitä offerista hyvän, eli mitä sä tarjoat ja miten sä sanastat sen, niin se vastaa yhdellä tai aivan maks 2 lauseella, mieluummin yhdellä lauseella siihen, mitä sä tarjoat, miten sä tarjoat ja milloin viittaa tässä, että milloin ne tulokset näkyy. Se vastaa noihin niin kuin 3 kohtaan helposti ja nopeasti. Vähän sama juttu on myöskin se, että sen täytyy olla tosi selkeä, helposti ymmärrettävä. Se täytyy olla siitä yhdestä lauseesta, aivan maks 2 lauseesta, että sen ymmärtää, okei, mistä on kyse. Eikä niin, että joutuu, että okei, hetkonen, täytyy niin penkoa syömällä, että mitä nämä aktuaalisesti tekee. Koska joskus tulee, jos menet vaikka jonnekin yritysten nettisivuille, niin sulla ei käy ilmi, että mitä ne tarjoaa. Ja se on tosi huono. Myöskin se on tärkeää, että se resonoi kohderyhmään. Tässä tulee vähän tähän niin kohderyhmän rajaukseen ja sen nichen valintaan. Että jos sä lähestyt B2B SaaS, jos sä lähestyt niin SaaS-yrityksiä, niin se on tavallaan se SaaS-yrityksen liiketoiminta on hyvin erilaista kuin vaikkapa verkkokauppaliiketoiminta, tai se on hyvin erilaista kuin joku tukkuliiketoiminta, tai se on hyvin erilaista kuin joku muu liiketoiminta. Se on erilaisia kipupisteitä, se liiketoiminta toimii eri tavalla. Niin sen takia sä et voi käyttää tavallaan sitä samaa viestiä kaikille näille tavallaan eri toimialoille, koska se ei resonoi. Ne kipupisteet, mitä sä silloin käytät siellä, niin se ei resonoi. Ja muutenkin että se resonoi se kohderyhmä. Tässä me tullaan kohta vähän tarkemmin tähän, kun me lähdetään niin kuin oikeasti tekemään tuota offeria kimpas tässä. Mutta se on tosi tärkeää, että se resonoi sille kohderyhmälle. Ja miten se resonoi sille kohderyhmälle? On se, että se vastaa mitä, miten, milloin. Se on selkeä, se on helposti ymmärrettävä. Ja se puhuu sitä tavallaan sen prospektin kieltä. Se puhuu sen asiakkaan kieltä. Ja ehkä 4. juttu, minkä mä haluan tässä nostaa esille, on se, että se minimoisi asiakkaan riskit. Eli paras tarjous on oikeastaan se, että susta tuntuu tyhmältä kieltäytyä siitä. Ja se, miten siihen tilanteeseen päästään, on se, että siellä ei oikeastaan riskiä. Se on niin no-brainer, se sun offeri, mitä sä tarjoat, että se tuntuu tyhmältä sanoa ei. Se on niin kuin aika hyvä benchmarkki
muutenkin hyvään offeriin, mutta myöskin tuohon, että se minimoi sen riskin sillä asiakkaalle. Hinnoittelusta muutama sananen tässä kohtaa, kun me ruvetaan miettimään tuota meidän offeria. Free trialit, tämmöiset ilmaiset kokeilut, niistä voi olla montaa mieltä. Niistä voi olla todella montaa mieltä. Toisaalta on paljon puhetta siitä, että okei, ilmainen triali, saat vaan jalkaa oven välillä aika helposti. Toisaalta siinä on myöskin se, että sä viet tavallaan sun työn arvoa aika merkittävästi alaspäin. Monille yrityksille voi tulla se, että okei, jos tarvitset 2 viikon ilmaisen kokeilujakson, niin okei, sä oot tehnyt 2 viikkoa ilmaiseksi töitä. Niillä voi nousta kynnys maksaa sit samasta työstä, minkä ne on saanut ilmaiseksi. Jos sä kommunikoit sen oikein, lähtökohtaisesti mä en tekisi ilmaista trialia. Ihan ensimmäisessä keisissä mä voisin harkita sitä. Jos sä kommunikoit sen ihan äärimmäisen hyvin, jotenkin niin kuin äärimmäisen hyvin sen sun offerin sisälle, niin mä voisin harkita ilmaista trialia. Mutta mä lähtökohtaisesti sanoisin, että älä tee ilmaista trialia, älä tarjoa itseäsi ilmaiseksi, älä tee ilmaistyötä. Se ei toki tarkoita sitä, etteikö kannattaisi lähteä maltilla liikenteeseen. Jos sulla on yhtäkään asiakasta nyt, niin sun ei toki kannata pitää sun hintatasoa järkyttävän korkealla. Se ainakaan niin merkittävästi, ei välttämättä edes markkinatasolla. Ihan siitä syystä, että sulla on paljon helpompi saada kauppaa, kun sulla on alhaisempi hinta alkuun. Joo. Mutta ehkä toi sit free trialista. Se on mitä mä ajattelen, että älä tee ilmaista free trialia, älä myy ittees ilmaiseksi, älä tee ilmaistyötä. Mutta jo semmoisilla poikkeuksilla, että sä pystyt kommunikoimaan sen äärimmäisen hyvin sisälle siihen sun offeriin, niin sit siinä kohtaa, niin ehkä ensimmäisessä asiakkaassa ihan fine mun mielestä. Aloita maltilla nostaa edetessä. Tämä on mun mielestä tosi tärkeää. Eli tunnista ja tunnusta se, että sä oot lähes liikenteeseen. Sen ensimmäisen asiakkaan saaminen avaa niin monta henkistä lukkoa. Se avaa myöskin sen tosiasian, että sä pystyt pyytämään case study, sulla on referenssejä. Se on niin paljon helpompi siirtyä sen toiseen asiakkaaseen. Se ei ole niin kuin lineaarinen se tavallaan se ikään kuin omalla tavalla se työmäärä, varsinkaan se henkinen taakka siinä, että kun sä rupeat saamaan asiakkaita, vaan se on omalla tavalla niin kuin hokistikki siinä määrin, että toisen asiakkaan saaminen on paljon helpompaa kuin sen ensimmäisen asiakkaan saaminen. Eli aloita siinä hinnoittelusta maltilla, älä vedä sun hintoja ihan piippuun. Sitten yksi, mitä kannattaa harkita, on se, että ehkä nimenomaan tuon trialin sijasta, niin harkitse tämmöisiä komissiota tai jotakin takuuta. Ja se on mun mielestä heti paljon parempi kuin se, että sä tarjot ilmaiseksi. Tämä on vähän myöskin sen niin kuin palvelusidonnainen asia, että kaikkiin palveluihin, esimerkiksi komissio, voi olla hyvin vaikeaa tai mahdoton implementoida, takuu, ehkä vähän sama juttu. Mutta jos sä pystyt miettimään siihen, että okei, sä takaat vaikka tietyn tulostason, tai sä takaat, että tiettyjä asioita tapahtuu 1 kuukauden, 3 kuukauden aikana, puolen vuoden aikana, niin sisällytä se siihen sun tarjontaan, sen offerin mukaan. Mun mielestä komissio, takuu on paljon parempi kuin triali, ja niitä kannattaa ehdottomasti pitää mukana siinä, kun sä lähdet miettimään sitä sun offer- ja palvelutarjontaa. Tässä kohtaa siirrytään luomaan kimpassa. Lähdetään käymään läpi vähän sitä ajatusprosessia siitä, että mikä on mun mielestä hyvä offeri. Sitten luodaan se offeri kimpassa NexusGenille. Käydään sitä prosessia vähän yhdessä läpi. Ja me päästään sitten tästä pikkuhiljaa rakentamaan. Jalkautetaan tämä sama asia, siirretään tämä sinne nettisivuille. Okei, miten tämä viestitään sen nettisivuilla. Ja sitten askel numero 3, niin miten me tämän perusteella lähdetään sitten ottaa yrityksiin yhteyttä ja lähdetään tarjoamaan meidän palvelua eteenpäin. Lähdetään liikenteeseen. Ja jos me lähdetään aivan ekana liikenteeseen tuosta ICPstä. Eli Ideal Customer Profile. Ja tämä on oikeastaan se starting pointti, mitä ehkä jopa niin kuin tässä kohtaa rupeaa olemaan niin kuin mielessä, että okei, kenelle mä oikeasti tarjoan sitä mun palvelua. Vähän käytiin läpi sitä nicheen rajaamista, tämä liittyy vähän sen samaan juttuun. Eli kun sä lähdet miettimään sun offeria, sanaistamaan aktuaalisesti sun offeria, mä käytiin läpi, että mitä tämä NexusGen, mikä se liiketoiminta on B2B Leadigen. Mutta okei, tässä on 4 kohtaa, tämä ei ole mikään täydellinen ICP-raportti tai template, niin täydellisessä on varmaan 10-15 kohtaa.
mutta ihan tämmöisiä niin perusasioita miettimällä, niin tämä avaa selkeämmin se, että ketä sä niin oikeasti tavoittelet. Millä alalla ne on? Mikä liikevaihtoluokka? Lähdet sä tarkentoimaan, myyt sä tätä vähän pienemmille yrityksille, keskikokoisille yrityksille, pelkästään isoille yrityksille? Mikä se yritysmuoto on? Tämä vähän liittyy omalla tavalla myöskin tuohon niin liikevaihtokokoon. Myytkö sä toiminimille, osakeyhtiöille, jollekin muille? Sijainti, onko se Suomi, onko se Pohjoismaat, onko se Eurooppa, onko se koko maa, onko se Suomessakin joku pelkkä maantieteellinen rajaus. Eli tämän tyyppisiä asioita. Lähdet tästä liikenteeseen, luo joku simppeli ICP-profiili, otan ainakin nämä 4, ja mä suosittelen, että katso vielä vähän tarkemmin se, että mitä sä haluat sisällyttää siihen sun ICP-profiiliin. Ja hahmota pikkasen sen, että luotaan esimerkiksi vaikka tämmöisen tosi simppelin taulukon. Tosi simppeli taulukko, ala, liikevaihtoluokka, yritysmuoto, sijainti, muutama muu kohta. Ja mietit siihen, okei, ala, liikevaihtoluokka, suurin piirtein 1 miljoonaa 10 miljoonaa, tai joku tiukempi liikevaihtoluokka tai yritysmuoto, osakeyhtiöt, sijainti, Suomi, Pohjoismaat. Mikä on tavallaan se ideaali asiakas, ketä sä haluat niin kuin oikeasti sulle remmi. Eli lähde tuosta ICPstä ihan niin kuin liikenteeseen. Kun sä oot miettinyt sitä ICPtä, niin jos mulla on tuossa kivat värit, niin vedänkin takaisin. Sitten siitä offerista. Eli offerhan on, mitä sä myyt ja kenelle. Se on niin kuin se offerin idea tässä. Ja tämä meidän Nexus Gen, B2B Lead Gen, niin ketäänhän ei niin kuin aidosti oikeasti kiinnosta se, että me tehdään se tulos, me tarjotaan se palvelu kylmän sähköpostien avulla. Eli me luodaan, jos me halutaan tämä niin kuin tosi yksinkertaisesti sanaistaa, niin me luodaan, Nexus Gen luo kylmän sähköpostikampanjoita asiakkaille ja hankkii sitä kautta tapaamisia. Ketään ei oikeasti kiinnosta se, että onko se kylmä sähköpostikampanja, onko se LinkedIn Outreach DM-kampanja, onko se maksullisen mainonnan kautta, Facebook-mainonnan kautta tehty, onko se SMS, onko se WhatsApp, onko se joku IGDM, onko se joku muu, onko se joku näiden kombinaatio, hieno systeemi. Heitä ei kiinnosta se, millä tavalla se on tehty. 99% ei kiinnosta. Ja siitä ei kannata puhua. Mä otan yhden askeleen taaksepäin. Kannattaa rajatusti puhua. Heitä kiinnostaa se lopputulos, eli mitä he saa ja milloin. Mitä he saa, milloin he saa, miten he saa. Ja mä tulen selittämään, että miten tämä ei liity tuohon ihan pian. Kenelle se on ja sitten se riskin poisto. Eli offeri, mä näen, että hyvä offeri, 5 asiaa. Mitä, kenelle, mitä, milloin, miten, kenelle ja riskin poisto. Mä annan esimerkin huonosta offerista. Tuomme yritykselle 10 uutta tapaamista joka kuukausi sähköpostien avulla. Huono offeri. Se ei millään tavalla räätälöity tietylle kohderyhmälle. Se on määrä, mitä ja milloin. Tämä ei ole millään tavalla innostavaa, että se on sähköpostin avulla. Eikä se ole mitään riskin poistoa. Mun mielestä tämä on huono offeri. Eli esimerkiksi tämän tyyppistä offeria mä en laittaisi mun kylmäsähköposteihin, mitä kun myymään tätä meidän palvelua. Sen sijaan tässä mä draftasin tämmöisen, että autamme suomalaisia SaaS-yrityksiä saamaan 4 uutta ideaaliasiakasta seuraavan 12 viikon aikana ilman yhtään lisättyjä kuluja hyödyntämällä teidän alalle kehittämämme Outbound-systeemi. Aika paljon parempi flow, aika paljon kattavampi, 1 lause. Sä saat hyvin selkeästi mitä. Sä saat 4 ideaaliasiakasta. Se ei ole 4. Tässä siis puhutaan tapaamisista. Totta kai nehän myydään tapaamisten kautta, mutta tässä ei puhuta edes tapaamisista. Tässä puhutaan siitä lopputuloksesta. Niistä 4 uudesta ideaaliasiakkaasta. Ei 4 asiakkaasta, 4 uudesta ideaaliasiakkaasta. Koska silläkin on väliä, että minkälaisia asiakkaita sä haluat ja haalit ja toivot saavasi. Ja tässä me keskitytään 4 uutta ideaaliasiakasta. Ketä
suomalaisia SaaS-yrityksiä. Ei pelkästään yrityksiä tai B2B-yrityksiä, suomalaisia SaaS-yrityksiä. Eli tuossa on niin kuin heti rajattu jo sinne, että kenestä me niin kuin puhutaan. Milloin? Seuraavan 12 viikon aikana. Eli siinä on selkeä tämmöinen hahmotettava aikajana. Kun sä saat tämän viestin, niin okei, sä rupeat jo miettimään, että okei, suomalaisia SaaS-yrityksiä, check. Okei, meillä on suomalainen SaaS-yritys. Okei, 4 uutta ideaaliasiakasta, okei, kuulostaa hyvältä. 12 viikon aikana. Sä rupeat jo hahmottaa sun mielessä semmoisen aikajanan 12 viikon päähän 4 uutta asiakasta. Ja näin, niin sä pystyt hahmottamaan sen, että okei, 4 uutta ideaaliasiakasta, me tiedetään, että se on meille 15 000 euroa arvossa. Okei, no sitten tämä jatkuu ilman yhtään lisättyjä kuluja. Eli tämähän on, okei, no me käydään läpi, sitten mennään vielä vähän syömälle. Ja sitten hyödyntämällä teidän alle kehittämämme outbound-systeemi. Ei puhuta sähköposteista, puhutaan outbound-systeemistä, teidän alalle kehittämämme. Eli se saa aika paljon enemmän mielenkiintoa herätettyä kuin se, että me puhutaan sähköpostien avulla. Kenelle, mitä, milloin, riskinpoisto, miten. Tämä on mun mielestä hyvä offeri. Mä itse tykkään, vaikka nyt itse tämän kirjoitinkin, mutta tämä on mun mielestä hyvä offeri. Tässä on ehkä vähän niin kuin yksinkertaisempi, lyhyempi versio, autoin B2B-yrityksiä saavuttamaan. Tähänkin voisi ottaa suomalaisia B2B-yrityksiä, tietyn alan B2B-yrityksiä voisi lisätä tähän. Saamaan 2 uutta unelma-asiakasta joka kuukausi 100% tulospohjaisesti tai 100% tulostakulla. Mun mielestä jo niin kuin, parempi kuin ainakin tuo. Mutta tämä on mun mielestä hyvä offeri. Tämä on niin kuin selkeä, okei, mitä mä saan, milloin mä saan, riskinpoisto, ei lisätä kuluja. Okei, mun ei tarvitse lisätä kuluja, 12 kuukautta 4 asiakasta. Kuulostaa ihan hyvältä. Eli tässä on niin kuin se offeri. Ja mä ajattelin, että me voitaisiin tätä käyttää nyt tuossa NexusGenin suhteen ja rakentaa tämmöisen offerin pohjalta. Eli me autetaan suomalaisia SaaS-yrityksiä saamaan 4 uutta ideaaliasiakasta seuraavan 12 viikon aikana ilman yhtään lisättyä kuluja hyödyntämällä teidän alalle tai heidän alalle kehittämään outbound-systeemi. Joo. Ja oikeastaan tästä niin kuin seuraavana on se, että meidän täytyy implementoida. Toki mä haluan vielä painottaa tässä sen, että okei, tässä mä olin vähän funtsionut tämän valmiiksi, ettei tämä tahallaan niin veny turhan pitkäksi. Mutta mä haluan painottaa tässä sitä, että mieti ihan niin kuin useampi versio. Mä itse asiassa tykkään näitä kirjoittaa vihkoon käsin. Mä pystyn vähän niin kuin hahmottaa paremmin, miten ne niin kuin sointuu. Mutta kirjoita ihan mihin sulle sopii parhaiten. Ja kirjoita muutamia eri versioita. Ja ne asiat voi olla vähän eri paikoissa, mutta pyri sisällyttämään näitä asioita sinne. Mitä, milloin, miten, kenelle ja sitten se riskinpoisto. Tässä on niin kuin yksi offeri, ajatusrunko ja idea ja niitä sisältöjä, mitä hyödyntää. Tämä on niin kuin se core. Ja nyt oikeastaan niin kuin 2 asiaa, mihin tätä offeria hyödynnetään, mihin me tätä runko-offeria niin sanotusti hyödynnetään. No ensimmäinen on se, että me katsotaan tämän pohjalta toi meidän nettisivut kondiksi, eli kun meillä on tämä hyvin yksinkertainen runko, mikä me viime videossa saatiin kasaan, johon mä oikeastaan vaan lisäsin meidän logon mukaan, niin viimeistään tämä meidän nettisivu, myöskin tämän offerin pohjalta, koska me tiedetään meidän liiketoiminta, me tiedetään mitä me tarjotaan, kenelle me tarjotaan, mitä me tehdään. Niin mä tuun laittamaan tämän kuosiin ja kondikseen, ja sen lisäksi niin tätä päärunko-offeria hyödyntäen, tullaan tämän pohjalta kasaamaan meidän myynti. Ja toki tämähän ei tarkoita sitä, että meidän täytyisi pelkästään tätä käyttää meidän myynnissä, me ei voida käyttää mitään muuta, ei ollenkaan, vaan tämä on se meidän runko, mistä me lähdetään myöskin sen myynnin suhteen liikenteeseen. Ja tulevissa videoissa niin me tullaan käymään tätä myyntiä läpi, eli miten me sanotaan se niin kuin myyntiviesteiksi, miten me myydään tätä, miten me lähestytään ihmisiä, mistä me saadaan meidän kontaktilista, mistä me saadaan meidän SaaS-yritykset, miten me kontaktoidaan niitä ja miten se koko prosessi lähtee liikenteeseen. Niin mä tulen tätä eli nettisivut ja NexusGenille kuntoon VSL lukuun ottamatta ja me tullaan oikeastaan jatkamaan seuraavaksi ton myynnin parissa. Mä tulen näyttämään tuon nettisivun, miltä se näyttää ja seuraavaksi niin me lähdetään myynnin kimppuun, eli miten me käännetään tämä meidän tehty offeri niin kuin myyntitarkoitukseen. Jatketaan seuraavaksi siitä.